Tarton keskusaukio. Oletko proffama? Tätä on ulkoa eilen lapset yhdeksi. Näin tuohon vaan. Kevät oli ilu. Oli juupe. On tässä paljon kuvattavaa vielä se tehdä. Paljon kuvia. Missä on ilmeisesti, siinä ei ole jo vetäänkin. Nyt jos olla kassi, niin voisi ottaa pepsiä mukaan jääkassia. Mitä se on? Vaatii lisää. Siellä. Kuka hän on? Lähteen kaikki. Vanha ruutikellari tehty 1760. Minä olen se juusliput takaa, kun mä vapaan. Te olette Tallinnasta, ei ole teistä aikaa, aga võib-olla teatate mõne paberi või mingit inimest. Ei nyt, mitä tiedät? Ei mitään. Mitä yritys on? Ühesõnaga, üks mees veel, right? Noorem poiss ei ole. Tunned? Mitä kuuluu? Tule lindases suppi kodus. Ei ole heti kiire, ei. Mida on meil kanapis? Mine ükskord räägime, et neid ruume vaadata ja meie suuri tootmisruume. Meie võime rääkida. Näita, te olete nüüd ole. Näed, vaatad ja räägid mida. Näita. Tuleme pilvi peal neid oma.
Naerata sinne, sul on ilus lennuk. Niin täältä ne peilikuvat tosta toisesta puolesta. Teine küll filmi. Kaua teine, oi, mul on mantel siia visanud. Mul oli väga kiire. Istu. Kuule, aga siit võiks võtta ühe ära. Ühe ära, mul kõik on ära tõstnud. Avada, kas tema... naine on rangis. Noi. Yritin olisi kannattanut tuolla Olvin laseet. Käivad kõik ruumid läbi. Joo, siis on näha. Ma vaatasin ja ma juba mõtlesin. On küll, aga need ei ole ka ilusad üldse. See on... Nadu, tere! Ja Ulve! Eesti! Kuule, keha on vaata. On või ilus, lauda. Katsoke kunnon sisäkumia. Oi, jumal, ta võtab kõik filmi peale. Tätä liha parantaa, no alkoi kohdassa liha. Tule, mä otan ostaa ne liha. Anna ne mulle. Ollaan kosteet tilat. Tää suihtuu läpi, kun tuo pöydästä. Niin. Ei viitti kyllä paljon pullotusta juoda täällä mitään. Siinä on nimet näivät. Tämä on mulle. Ville Vene imä. Ja se on Lyssä imä. Lyssä imä. Kuule, että mä olen ne Villeksi ja... Ei, meillä ei ole Aikallainen riemukaari. Joo. Siis ei ole niin hirveä. Tämä on aika paljon etelämässä jo. On ehkä yhtä etelä. Ei ole. Klinikki. Jah, hospitaaliin on. Ei ole hospitaali. Ingleskeelessä on hospitaali. On jah. Joo. Se on hospitaali, Kylitaali hospitaali. Suomi ja Eesti on sukulaiskansa. Lehtiä paljon. Meillä ei ole mitään. Se on muusio, linnamuusio. Tämä on kaunis kaupunki, täällä on niin paljon kaikkea vanhaa. Sinne puolella. Turvahuone. Ja tullut. Kaukana ilus. Bussijaama. On vähän huono orkkaisia lailla siellä. Mutta se taas on kotipuoleksi. Jah. Se on näin kohta. Venäjä Meillä on, no, missä on? Ruman näköinen. Missä on? Poliisi on takakorvassa. Mul oli niin kauhean näköisiä noin, että holy moly. Näet, vaata. Karnissa. Vähän niin kuin keskenerässä. Täällä että ruskeja kävelee joka puolella. Ja vaata kun palju on. Katso, siinä on tää mongolialainen kaveri. Niinku on. Kato, kyllä on hyvin kyhätkin merkki. Siellä saa kaalit kyytiä. Muidugi peaks näitama meie Veeriku linnaosa rajoone, kus eestlastel on ilusad. Merevalga. Tänavad on lagunenud. Aga neid terakartulikasvaste on sellise tõsiasi, et venitamisel 8–10% kogusest. Asmine on utune täi. Vähe pilt. Kauppamaja. Teatteri. Kaupahalli. Joo, ja kauppahalli ja tori ja siellä. Kaupahalli. Hyvänäköinen asuntovaunu. Snack bar. Jos voimme lähden. Jos mä saankin valitettavasti mitä mä kysyn.
Ei ole mitään, minä näen vanhasti. Minä olen se nuori. Otit sä näitä? Missä ne on? Olet siellä saman iskuun. No, mä maksin. Aha. Joo. Joo, tää. Missä voi kyllä olla? Tätä on kyllä. Hei, tuolla monta lätsiä. Täällä on katsoa tää ja... Niin täällä on näitä kalastusvälineitä. Valokuvasta paperi. No ja nyt. Luku on sellel. Neid kannavad endaga kaasa sõumatsid, mis viimastel päevadel Eestit läbivad. Ja need 30. aprilli keskpäeval Tartusse jõudsid, olid pärit Kesk-Venemaa lõunaosas, Moletikas. Tiistaina Siin varem oli Lenin. Joo, patsas. Aga siis öösel. Ma ei tea, mida Andres veel. Andres, sa näinud, jah? Meie meisteri kokki näinud. Miten pikkupoika? Sina oskad, minä ei oska. Jaa. See, kuule. Ensimmäistä päivää, toista päivää. Teemme yhdessä töitä elokkaasta tehtyä yhdessä. Sinä tulee kappi meille. Sä oskad keelt. No hyvä. Kappile vaan. Siis Linda läheb Tallinnasse. Tere. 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 Tere tulemaan Eestimaalla Tartussa. Esospäivässä. Työlle siihen työtä. Työtä. Iso juoppo. Iso juoppo. Valu. Minä olen tämmöistä reiliä. Siinä ollaan. Beebit tulevat siihen. Beebit. Ostaa sulle 5 kasettia on lisää. Tekee vesimäis ja Teman sõnavõtt oli analoogne mis Priimägi, ta ütles, et tööstuses on toodang vähenenud 25–30%, samal ajal aga kasum on suurenenud jämedalt 50%. Kõige rohkem on see